Hengitä sisään syvään. Ja puhalla suun kautta ulos. Tervetuloa tähän hetkeen. Mä olen Sari ja tämä on Valon taikatarot. Täällä mä tuon viestiä kollektiiville. Eli ota itsellesi se, mikä resonoi ja jätä loput muille. Nämä on ajattomia nämä viestit, eli silloin kun löydät tämän videon, niin silloin on sen hetki. Pieni hetki, mä korjaan vielä tätä antoa myöten. No niin. Katsotaan, mitä tähän hetkeen kollektiiville viestiä. Door to personal healing and happiness. Ovi henkilökohtaiseen parantumiseen ja onnellisuuteen. Siellä on aivan ihana sateenkaari ja kyyhkynen ja lumpeita ja ei lumpeita, kun siis noita. Herranjestas, mikä toi kukka on? Mikä tää punainen kukka on? No, saatte käsityksen kuitenkin. Joo, mielenkiintoista. Numero 34 eli 7. Sitten täällä on all tied up, täysin sidottuna. Ja storm warning, eli myrskyvaroitus. Pahoittelut, toi peilaa ikävästi toi valo. Numerot 23 eli 5 ja 10 eli 1. Selvennetään. Mulla on semmoinen olo, että myrsky tulee ja hajottaa nyt sun kahleet. Nyt on sen aika, että sä parannut. Tämä on matka. Ja matka on se, mikä on tärkein tässä. Ei se, että me päästään perille ja ollaan valmiita jossain vaiheessa. Ei. Me ei koskaan tulla valmiiksi. Onneksi. Mutta se, mitä siinä matkalla tapahtuu ja otatko sä niitä oppeja sieltä mukaasi, käytätkö sä ne hyödyksesi. Joo, siellä on miekkojen assa, eli iso semmonen valaistuminen, iso niinku liekki syttyy, tai ei liekki, kun lamppu syttyy. Tää tulee nopeasti. Uusi ehdotus, uusi idea. Rakastavaiset nurinpäin. Ja tuomio. Opit on opittava. Ootko sä ripustautunut ehkä siihen illuusioon siitä, että jos sä löydät sen kumppanin, sen oikean kumppanin, että kaikki muuttuu. Kaikki muuttuu helpommaksi ja sä paranet ja sä voit hyvin. Turvaudutko sä niihin ulkoisiin olosuhteisiin, ulkoisiin asioihin tuolta? Mä en sano enempää tässä kohtaa. Otetaan lisää kortteja. Pohjalla ihmeet ovat loputtomia. Lehmän henki. Mulla tulee tästä mieleen se, miltä lehmän henkäys haisee. Kuinka se nyt tulikin mieleen? Oi. Numero 15 eli 6. Lehmät on ihania. Laula omaa lauluasi. Kanarianlintu. Tai sen henki. Numero 12 eli 3. Ja act as if. Kameleontti, henki. Elikkä ole niin kuin se olisi jo. Toimi niin kuin se olisi jo. Numero 14. Keskity suhun itseen. Ymmärrä, että ne sun sisäiset asiat, mitä ikinä ne on, ne toimintamallit, mitä suhun on joku toinen ohjelmoinut, jotka sinä voit purkaa,
niin ne on se, joka on määrittänyt sen, minkälaisia ihmissuhteita sä vedät puoleesi. Kyllä. Tämä on tietynlainen rakkaustulkinta. Tuli vahvistus. Eli romanttisesta rakkaudesta puhutaan, mutta puhutaan myös sisäisestä rakkaudesta, koska sehän on sen kaiken kulmakivi. Jos et sä itseesi voi rakastaa, niin sä et voi rakastaa autenttisesti ketään muutakaan. Muuten aina on ehtoja. Ehtoja sillä lailla, että kukaan ei täytä sun odotuksia, että niiden ihmisten pitäisi olla sellaisia kuin sä haluaisit, että ne on. Että ne saa sut tuntemaan itsesi tietynlaiseksi tai tietyllä tavalla. Se ei ole autenttista rakkautta. Selvennetään. Olet rohkea oikeasti, jos edelleen olet siellä tämän filterin jälkeen. Mitä syvemmät juuret, sitä korkeammat oksat. Miekkojen kuningas. Ollaan siellä mielessä. Tuliko tämä myös? Tuli. Maljojen kuningas. Mennään sieltä mielestä sydämeen ja voima. Kaikki oikein päin. Joo. Sä oot ollut siellä mielessä ja oot varmasti yrittänyt selittää ja selvittää tätä elämän ihmeellisyyttä. Pahoittelut. Elämän ihmeellisyyttä sieltä käsin. Ja tää ei pysy. No niin, pahoittelut. Toivotaan, että toi kamera nyt pysyy paikoillaan. Niin oot ollut siellä mielessä ja yrittänyt sieltä käsin selventää itsellesi tätä elämän ihmeellisyyttä ja luoda niitä asioita sieltä mielestä käsin. Ja järkeily, että mulle on olemassa kumppani ja se on tällainen ja mä oon tehnyt tämän mun manifestointilistan, mutta jostain syystä se kumppani tulee vääristyneellä sydämen energialla. Sinun kuuluu mennä sieltä sun mielestä sinne sun sydämeen. Ja sieltä käsin manifestoida. Ja mieti sitä, minkälainen kumppani sinä itse haluat olla. Mitä sä haluat tarjota? Ja ootko sä se jo? Ja valjasta se sun sisäinen leijona. Ole rohkea. Me ollaan monesti käytetty sitä mieltä suojaamaan meidän sydäntä. Koska joskus se sydän on murtunut. Ja se voi olla, että sä et ole halunnut kokea sitä toiste. Mutta niin kauan, kun sä et mene sinne ja hoida niitä haavoja, niin kauan se, mitä sä toivot, ei voi saapua, koska sä et ole valmis sitä vastaanottamaan. Otetaan lisäselvitystä. Pohjalla itsenäisyys. Jumalatar Lilith. Tää on hurja nainen. Tää on aivan mieletön. Lilithin kanssa on todella upeaa ja raadollista työskennellä. Numero 29. 11, eli uusi
alku. Ota se sun itsenäisyytesi takaisin. Älä ole itsenäinen mielen tasolla ja sun sydämessä kaipaa jotakin ulkoista validointia. Vaan ole itsenäinen sun sydämessäsi, sun koko kehossasi, sun koko olemuksessasi. Täällä on taas sydän, home, koti. Kotini on siellä, missä sydämeni on. Numero 21 eli 3. Ja Kali. Jumalatar Kali. Meillä on siis Lilith ja Kali täällä, ja ne, jotka on työskennellyt jumalattarien kanssa, niin tietää, että nyt on muuten hurjaa kyytiä sulle tulossa, jos sä vaan haluat sen vastaanottaa. Ja tää on sellaista kyytiä, mikä alkemisoi kaiken. Se ohjelmoi sut aivan uudelleen. Ja sä et koskaan enää tuu haluaan takaisin siihen muotoon, missä sä oot ollut. Numero 25 eli 7. Vapautus. Liberation. Se vetää noilla tikareilla poikki mitä vaan. Mitä vaan. Mä suosittelisin, jos yhtään oot sellaista tyyppiä, tai varmaan oot, sä oot täällä mun kanavalla, varmaan olet. Sä oot valmis lähes mihin vaan sen vuoksi, että sä alat voimaan paremmin. Niin etsi itsellesi Lilith-meditaatio tai kirja tai joku kuunnelma, samaten Kalista. Tee niitä. Vapautus ja itsenäisyys. Nyt on aika katkaista ne kaikki negatiiviset sidokset, kytkökset ja kiinnikkeet. Kaikki. Ja jos et ole vielä käynyt, niin me tekeen sieltä mun harjoituslistalta, se on erillinen soittolista, niin käy tekeen sieltä. Siellä on katkomisia, irtipäästöjä, mitä kaikkea. Niin lämmin suositus. Ja se lista ei ole semmonen, että sun täytyy tehdä niitä niin kuin minä sanon. Sä kuuntelet ne ja sen jälkeen sä muokkaat sen harjoituksen siitä itsellesi sopivaan muotoon. Sä voit sanottaa ne aivan omalla tavalla. Siinä on vaan nyt semmonen niin kuin lähtöpaikka, jotain mistä lähteä liikkeelle. Lähteä rakentamaan sitä omaa henkistä harjoitusta, omaa henkistä tasapainoa. Sitä, että kukaan ei pääse sinne sun energioihin enää sörkkimään. Koska tämä energia, mistä sinä tulet, on semmoinen energia, joka vetää puoleensa ei niin mukavia parisuhteita. Ja mä voin veikata, että sulla on niitä jonkin verran. Semmoisia ei niin hyviä kokemuksia. Kun 2 kokonaista ihmistä, itsensä hoitanutta kokonaista ihmistä tulee yhteen, niin molemmat nostaa toisiaan. Siinä suhteessa molemmilla on sellainen olo, että mä oon oikeasti paras versio itsestäni. Ja mä haluan pyrkiä siihen, että mä olen paras versio itsestäni. Ja nyt on aika ottaa vastuu tästä. Selvennetään. Selvä aistinen. No niin olet. Ihan varmasti olet. Otaks mä lisää? Et sä täällä muuten olis.
Tiedän sen, että mä resonoin vain ja ainoastaan tietyn tyyppisiin ihmisiin positiivisesti. Mä tiedän senkin, että monestikaan ei minusta ole neutraalia reaktiota, että se on joko rakastaa tai vihaa. Mulla on ihan sama kummalla puolella sä oot. Se ei sinällään niinku mua liikuta. Mutta tiedän sen, että jos vihaat, niin et sä kauan mua jaksa katsella. Ja uskon, että nyt jo nämä filterit, mitä tähänkin videoon on asetettu, niin on kyllä karkottanut ne, jotka ei kestä katsoa. Tai sitten ei kestä katsoa itseään peiliin. Koska sitähän me toisillemme ollaan aina. Peilejä. Ja en puhu mistään sellaisista asioista täällä, missä en itse olisi kylpenyt. Koskaan en puhu sellaisista asioista. Ja jos liippaan sellaista asiaa, niin kun muistan yhden videon ainakin, missä mä oon sanonut, että mä en juurikaan tästä asiasta tiedä muuta kuin toisen osapuolen osalta, että mä oon itse ollut siellä toisena osapuolena. Niin silloin mä sanon sen myös ääneen, mä en kenellekään koskaan väitä kokeneeni jotakin sellaista, mitä mä en ole kokenut. Ja ainoastaan kokemusasiantuntijuudesta käsin voi puhua. Eli meillä tuli nyt näitä kahta mieletöntä jumalatarta selventämään anteeksianto ja selväaistinen. Selvennetään selväaistinen. Ja siis onhan täällä kolmaskin upea jumalatar Hestia. Ja se on se koti, sydän. Elikkä toi tuli ensin. Kyllä. Näkyykö se? Hallitsijatar. Vitsi mikä energia. Kyllä sä olet. Siis tämän kylvetyksen jälkeen, jos sä tän teet, mitä täällä ohjeistetaan tähän hetkeen, niin kyllä, sä olet hallitsijattaren energiassa. Sä voit luoda ihan mitä vaan. Puhtaasta rakkaudesta käsin. Ihan mitä vaan. Mikä tuli sitten? Tuliko tämä? Tuliko oikein päin? Kiinni pitäminen loppuu. Tuliko tää nurin päin? Joo. Kipu loppuu. Oikein päin. Tuliko oikein päin? Tuliko tää ennen tota? Noniin, kiitos. Joo. Elikkä kun sä pääset sinne hallitsijattaren selväaistiseen luojatar-energiaan, niin ei ole enää, ei ole mustasukkaisuutta, ei ole kiinni pitämistä, ei ole niin kuin, niiden asioiden annetaan virrata vapaasti. Ei ole kipua. Se kaikki tulee käsitellyksi nyt. Kaikki, mistä me pidetään kiinni, niin siinä on vastustusta. Ja vastustus karkottaa sen kaiken meidän luota pois ja estää manifestoimasta. Ja siellä opetellaan. Siellä on sydämen oppilas, maljojen lähetti ja täällä on sauvojen kakkonen. Eli jotakin manifestoidaan. Sydämestä käsin. Täällä oli vielä pari korttia. Hetkinen, tuliko nämä viimeiseksi? Ja oikeinpäin. Ja tää ensin. Siis voi ei, täällä on siis hallitsijatar ja ylipapitar. Onko se ylipapitar? The High Priestess. Ylipapitar. Kyllä. Täällä on ylipapitar. Se olet sinä. Ja sauvojen kuningas. Sen jälkeen sä rupeat luomaan isolla kädellä. Kuuletteko te? Ukkonen. Sauvojen kuningas on tulielementti. Sä
osaat siinä vaiheessa valaista sun sisältäsi ne kaikki varjokohdat ja ottaa ne käyttöön, hyödyntää ne sun resursseina. Mä lakkaamatta ihan koko ajan puhun tästä asiasta, mutta kun tää on niin tärkeä asia. Ja tällä on korkeampi tieto. Ylipapittarella on korkeampi tieto ja hän tietää, vaikka mitä olisi salassa, hän tietää. Hänen kruunusakra on auki, hänen kolmas silmä on auki. Sä oot tässä energiassa. Sä oot tähän energiaan pääsemässä nyt, kun sä pysyt siellä sun sydämessä, eli kotona, ja hyödynnät nämä. Susta tulee itsenäinen, täysin itsenäinen. Sä et tarvitse mitään muuta. Sä haluat ja valitset, kyllä, mutta sä et tarvitse. Silloin siitä poistuu vastustus. Sä oot itsenäinen. Ja sä et pelkää käyttää sun miekkoja. Katkaista kaikki sidokset, kytkökset ja kiinnikkeet, mitkä seisoo sun tiellä. Mitkä jarruttaa sua, mitkä drownaa susta energian. Kaikki. Koska kun semmoset katkoo, ja jos sattuu katkoon asiasta, joka sulle kuuluukin, niin se tulee sulle kyllä takaisin. Sitä ei pidä huolestua. Ja hei, tämän independence, itsenäisyys alla, on transformaatio. Kattokaa sen kruunusakraa. Täysin auki. Anteeksi anto. Siinä kun teet katkomisia, niin on tärkeää oikeasti antaa anteeksi myös sitten kaikille niille olosuhteille, ihmisille, kaikille, mitä niihin katkomisiin liittyy, anna anteeksi. Ja anna anteeksi myös itsellesi. Anteeksi anto. Annetaan tää anteeksi. Siellä on ollut taistelu. Tai taisteluita. Tai sota. Siellä on ollut sun elämässä. Se on ohi. Sä oot äärimmäisen maadottunut. Kun sä tiedät sen, että sä voit maadottaa kaiken sen, kaikki sun kokemukset ja tunteet, kaiken sä voit maadottaa äitimaahan. Tää on runsauden kuningatar. Tää on bisnesnainen, hoivaava äiti. Tää on niin runsaudessa, lanttien kuningatar, kuin vaan voi olla. Ja hän tekee töitä omin käsin ja yhdistyy muihin ihmisiin. Antaa sen oman runsautensa, kulkee lävitseen, kanavoitua myös muille. Kaikki ne elämän opit ja ohjeet, kokemukset, mehän ei ketään voida opettaa, mutta jos joku haluaa apua, niin me voidaan auttaa ja kertoa omastamme. Mutta ensin, ettei me jäädä sinne uhrienergiaan ja että me oikeasti voidaan olla itsenäisiä, niin annetaan anteeksi. Itsenäisyys tarkoittaa sitä, että me ei roikuta enää kiinni niissä vanhoissa tarinoissa, vaan me ymmärretään se, että tämä hetki nyt tässä on se, mistä käsin mä luon. Ja mä voin valita mun tunnetilani. Mä en osallistu enää draamaan. Mä en luo enää draamaa. Mä en luo enää haitallisia sidoksia. Ja kun mä teen tilaa mun elämääni katkaisemalla ne, niin mun elämääni kävelee jotain aivan toisenlaista. Niitä hyviä asioita, hyviä ihmisiä. Niitä, jotka värähtelee mun kanssani samalla taajuudella ja haluaa oikeasti luoda tänne maailmaan hyviä asioita.
eikä sitä draamaa. Kiitos, jos sä oot jaksanut katsoa tänne saakka. Jos tää viesti on resonoinut sulle, paina peukkua, laita kanava tilaukseen. Sillä lailla mä pääsen yhdistyyn teidän energioihinne paljon paremmin ja nämä viestit alkaa kohdentua myös sulle. Ja me otetaan vielä yksi kortti. Tää on tää, mitä mä en osaa sanoa. Goddess of the Teotihuacan. Numero 4. Jumalatar. She guards the waters of life. Hän suojelee elämän vesiä. Hän suojelee elämän vesiä. Annetaan niiden vesien ja tunteiden virrata vapaana. Ei blokata niitä tunteita, ei niitä huonoja myöskään. Tunnetaan ne pois ja ne kevenee. Ne kevenee joka kerta, kun sä sitä tunnet. Alkemisoit. Oli aivan mieletön tulkinta ja tää liittyy hyvin paljon nyt rakkauteen. Hyvin paljon. Mulla on semmoinen olo, että sä oot manifestoinut rakkautta puutteesta käsin aikaisemmin. Semmoisesta käsin, että sä et oo osannut kuvitella edes, mitä sen kuuluu olla. Tää kortti nousee nyt täältä vielä. Act as if. Toimin niin kuin se olisi jo. Toimi niin, kuin sä et olisi ikinä kokenutkaan rakkautta. Toimi niin, kun hyväksy se, että sä et ole ikinä kokenut puhdasta, autenttista rakkautta. Ja sä et tiedä, minkälaista se on parisuhteessa. Toimi niin, kun sulla ei olisi koskaan ollut parisuhdetta. Niin sitä kautta sä puhdistat pois niitä energioita, kun sä ymmärrät, että se on ollut jotakin muuta. Se on ollut karmallista. Pohjatyötä sitä varten, mitä sä tuut kokemaan. Se nousi vielä sanotuksi. Seuraavaan kertaan.